Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa valtuuston kokoukseen. Ja avataan kokous ja mennään kohtaan 32, kokouksen järjestäytyminen. Ja pyydän, että varajäsenet vielä nostavat kätensä ylös, jotta mahdolliset viime vaiheen muutokset kyetään toteamaan. Ja sitten nimen huuto toteutetaan kokousohjelman läsnäolopainiketta käyttäen. Tai sitten tarvittaessa nimenhuutoluetteloa käyttäen, jos ei onnistuta täysin. Ja toive muistutellaan vielä, että koittakaa puhua mikrofoniin, jotta kuuluu sitten tuonne katsojillekin äänet hyvin. Voidaan todeta, että paikalla on 43 valtuutettua ja varavaltuutettua, ja paikalla on myös nuorisovaltuuston edustajat Veera Hirnia, Pinja Marttila. Vielä täsmennetään. Marimekin nuorempaa Susanna oli paikalla tuolla. Eli todetaan, että paikalla on 43 valtuutettua ja varajäsentä. Tästä kokouksesta on ilmoitettu kuntalain ja valtuuston 23.8.2021 tekemän ilmoitusmenettelyä koskeneen päätöksen mukaisesti. Kuulutus on julkaistu kaupungin yleisen tietoverkon ilmoitustaululla 6.5.2024 ja Forssan lehdessä 8.5.2024. Kokouskutsu on lähetetty valtuutetuille ja esityslista julkaistu yleiseen tietoverkkoon 8.5.2024. Totean, että valtuuston kokous on laillisesti koolle kutsuttu ja päätösvaltainen. Valitaan pöytäkirjan tarkastajat. Tarkastusvuorossa ovat valtuutetut Pia Kuparinen ja Antti Lindvall. Ja ehdotan, että pöytäkirjan tarkastajiksi valitaan Pia Kuparinen ja Antti Lindvall. Pöytäkirjan tarkastuspäivä on 16.5.2024 ja pöytäkirja tarkastetaan ja allekirjoitetaan sähköisesti. Sitten mennään asioiden käsittelyjärjestykseen ja esityksenä on, että valtuusto käsittelee asiat esityslistan mukaisessa järjestyksessä hyväksytty ja asia numero 32 on loppuun käsitelty. Mennään kohtaan 33. Vaalikelpoisuuden menettäminen koskien Sipposta ja siellä on kaupunginhallituksen päätösehdotus pohjalla. Keskustelua tästä. Ei synny, se päättyy. Valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt päätösehdotuksen. Asia numero 33 on loppuun käsitelty. Ja totean vielä, että pöytäkirja tarkastetaan tältä osin heti kokouksessa. Sopiihan kaikille se. Hyvä. Kohta 33 on loppuun käsitelty. Mennään kohtaan 34, sivistys- ja tulevaisuuslautakunnan varajäsenen vaali. Ja siellä meillä on kaupunginhallituksen päätösehdotus pohjalla. Keskustelua tästä. Valtuutettu Tarja Rajahalme-Tahvanainen. Arvoisa puheenjohtaja, ehdotan Taru Anna Haarloa. Ehdotettu Taru Anna Haarloa. Ja keskustelu asiasta päättyy. Valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt päätösehdotuksen. Asia numero 34 on loppuun käsitelty. Mennään kohtaan 35. Osavuosikatsaus maaliskuun lopun tilanteessa. Ja siellä meillä on kaupunginhallituksen päätösehdotus pohjalla. Keskustelua tästä. Ja haluaako viranhaltijoista talousjohtaja tai kaupunginjohtaja käyttää lyhyen puheenvuoron? Ehkä kannattaa ottaa toi pönttö haltuun, niin kuuluu varmasti. Joo, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kuten siellä pykälätekstissä lukee, niin meillä on tulossa mittava alijäämä tästä kuluvasta vuodesta. Ja toki 3 kuukauden perusteella ei voida vielä täsmälleen tietää, että miten loppuvuosi tulee käyttötalouden osalta toteutumaan, mutta
Alkuvuoden perusteella voidaan sanoa, että talousarvio on toteutunut käyttötalouden osalta suunnitellusti, mutta sitten siellä verotuloennuste on heikentynyt selvästi talousarvion hyväksymisen jälkeen. Se on Kuntaliiton tuorein veroennuste 700 000 pienempi mitä talousarviossa. Ja lisäksi sitten tämä hyvinvointikuntayhtymän purkaminen tulee aiheuttamaan merkittävän alaskirjauksen. Tämä on vähän kaksipiippunen juttu siinä mielessä, että kun kuntayhtymä puretaan, niin meillähän siirtyy terveyskeskus ja sitten ihan käteistä rahaa, siis sairaalan myynnistä ja muutenkin kaikki varallisuus, mitä Hykyssä on ollut, jaetaan omistajakunnille ja mehän omistaan Hykystä 60%. Eli vaikka tullaan tekemään mittava alaskirjaus, niin vastaavasti me saadaan kyllä tavallaan kassaan rahaa. Eli sekä hyvä että huono asia. Mutta ehkä isommassa kuvassa meillä oli viime tilinpäätöksessä ylijäämää taseessa 18 miljoonaa ja nyt sitten, mikäli tämä ennuste toteutuu, niin siitä pyyhkästään noin puolet ja meillä tulee selvästi talous tiukkenemaan ja ollaan hyvin pian siinä tilanteessa, että ei voida sanoa, että tase on ylijäämäinen tai tasapainossa, mutta toistaiseksi vielä on. Kiitos. Kiitoksia. Onko tähän kysymyksiä tai kommentteja? Puheenjohtaja, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Voisin vähän jatkaa siitä, mihin talousjohtaja Finning lopetti. Tähän tulee tarkoittamaan sitä, että seuraavassa valtuuston kokouksessa niin valtuusto hyväksyy sitten talousarvion teko-ohjeet, miten sitten lautakunnat lähtee niin toteuttamaan. Ja me ollaan varastettu toveri Virtaselta sellainen työnimi kuin perälautaohjelma, mitä viranhaltijat tässä nyt on tehnyt noin kuukauden ajan. Ja se tulee kaupunginhallituksen käsittelyyn keskusteluasiana nyt 27. päivä. Ja siinä on sitten monia eri toimenpiteitä, millä kaupungin taloutta hoidetaan niin seuraavan 3 vuoden aikana, jotta se on kaupungin strategian mukaista. Sehän tarkoittaa sitä, että jotta me voidaan tehdä jotain uutta, niin meidän pitää pystyä myös luopumaan jostain vanhasta, koska me halutaan tehdä asioita eri tavalla, eikä ainoastaan säästää. Eli sellainen juustohöylän tie on tavallaankin ainakin mun mielestä, ja varmaan koko johtoryhmän mielestä vähän niin kuin käyty niin kuin loppuun niin kuin kaluttu. Yhtenä esimerkkinä voisi sanoa minkälaisia asioita siellä esimerkiksi on, että meillähän on tällä hetkellä luokkakoot keskimäärin 17,7 oppilasta per luokka. Se on keskiarvo. Eli mitä jos se nostettaisiin esimerkiksi 20? Sekin on edelleenkin vähän keskiarvona, kun sen suhteuttaa koko valtakunnan tasolla. Toisen kautta me kaikki tiedetään, että kaikki lapset ovat erilaisia, kaikki ryhmät ovat erilaisia, mutta meidän esityksessä tulee olemaan aika paljon erilaisia vaihtoehtoja, miten kaupungin talous pysyy kaupungin strategian mukaisessa hoidossa. Mutta siitä sitten ensi valtuustossa enemmän. Valtuutettu Pasi Vikman.
Kiitos. Kaupunginjohtaja. Joo, kiitos, kiitos puheenjohtaja. Ihan repliikkinä valtuutettu Wickmanille. Ihan lyhyesti, meidän esitys tulee olemaan sen mukainen, että ei puhuta prosenteista, vaan puhutaan, annetaan niin kuin sellainen summa, mihin pitäisi niin kuin päästä. Ja sivistyspuolen summa ei ole miljoona, se on niin kuin alle miljoona. Eli tämä murhe, minkä esitit, niin se on niin kuin turha. Mutta kyllä toimenpiteitä niin kuin täytyy tehdä, jotta jatkossa pää pysyy pinnalla. Se on niin kuin aivan varma. Se on niin täällä meillä kuin kaikissa muissakin kunnissa niin kuin ihan sama. Ja kaikki tiedätte tämän syntyvyyden, mikä tässä maassa tällä hetkellä on. Se on pienin sitten mittaushistorian niin kuin jälkeen. Meidän täytyy katsoa sinne tulevaan. Ja esimerkiksi sivistyspuolta koskevat ratkaisut, mitä me tässä nyt ollaan kaavaltu ja suunniteltu ja tullaan esittämään, niin ne tulee vuoteen 30 asti. Ja sinne asti me pystytään suurin piirtein niin kuin suunnittelemaan, kun me tiedetään ne aloittavat ryhmäkoot. Kaikki sen päälle sitten on totta kai plussaa, kaikki lapset. Mutta pitää olla myös realisti mun mielestä, että toiminnan ja talouden täytyy mennä käsi kädessä. Valtuutettu Tapio Virtanen. Kiitoksia puheenjohtaja, hyvät arvoisat kuulijat. Tuo talousjohtaja ja kaupunkijohtajan puheeseen ei ole paljon lisättävää muilta osin, mutta tuossa olen kyllä kohtuullisen paljon eri mieltä tuosta, että lähdetään rysäyttämään kertaheitolla, eli ei tehdä juustohöylähommaa. Ja mä oon kuitenkin sen juustohöylän kannalla niin paljon kuin se on ja niin pitkälle kuin se on mahdollista. Eli se koskee silloin aika lailla tasapäisesti niin kuin koko kuntalaisia. Mutta jokainen ymmärtää, että se perälautapolitiikka on nyt meitillä edessä. Ja siellä on olemassa vasemmistoliiton aloite muun muassa näistä jaettavista tuista. Eli niihin on saatava myöskin, että meitillä kuitenkin, se olisi varmaan hirveä summa, mitä tuolta sitten kuitenkin erilaisilla iltalypsyillä ja muilla tukipäätöksillä vuositasolla rahastetaan kaupunkia. Tämä nyt on mennyttä politiikkaa, mitä on osa vuosikatsaus, mutta erittäin paljonhan meitä tulee vaikuttamaan jatkossa työllisyyden kehittyminen, miten meillä on työllisyys. Sote on kääntämätön kortti, ei ole vielä ollenkaan selvää, mikä se soppa tulee olemaan. Ja sitten on vielä tuo kaukomailla käytävät sotaponnistelut, mihin Suomikin on sekaantunut niin merkittävällä taloudellisella panostuksella. Eli arvaamattomia tekijöitä on niin maailman globaali kysymykset, tulee aika paljon ratkaisemaan tänne 17,000 henken Forssan kaupunkiikin, mutta näillä sitten mennään ja toivottavasti virkamiehet tekevät hyviä esityksiä meille. Kiitoksia. Sitten valtuutettu Ville Sundell. Valtuutettu Sirkka-Liisa Anttila. Myöskin puhutaan ja keskustellaan, kun asioita valmistellaan, siitä, miten me saataisiin tänne työtä lisää ja sitä kautta verotuloja lisää. Se on se kaikkein tärkein, mihin pitää panostaa. Sitten jos ei se yksi riitä, niin sen jälkeen lähdetään katsomaan talouden kokonaiskuvaa ja varmasti leikkauksiakin ja säästöjä joudutaan tekemään, mutta pidetään nyt mielessä, että kaupunki nousee ja kehittyy vain sillä, että meillä on täällä työtä. Erittäin tyytyväisenä luin sen Forssa-lehden uutisen, jossa kerrottiin, että nyt ensimmäistä kertaa yritykset otetaan mukaan kaavatontteja suunniteltaessa. Näin olisi pitänyt tehdä jo ajat sitten, koska yrittäjät on ne, joita meidän pitää kuunnella ja heidän toiveitaan ja tarpeitaan täyttää. Kiitoksia. Kiitos. Oliko valtuutettu Virtasella vielä uusi puheenvuoro? Kyllä. Ole hyvä. Joo, kiitoksia tuohon Villen valtuutetun tekemään kommenttiin, että kehitetään niin. Kyllä me on monta kertaa oraitten päälle laskettu, että meillä tulee kehitystä ja kehitystä. Ja me nähdään nyt
nyt tuota koko Suomen mittapuussa, nähdään Vorsan mittapuussa, nähdään koko alueen mittapuussa, tämä kehittäminen on erittäin vaikeaa täällä tuota julkilla sektorilla. Toki siihen pitää pyrkiä, mutta Sirkka-Liisa Anttila tuossa totesi kyllä aivan oikein, että meidän pitää saada tänne yritystoimintaa ja yrityksiä tukea, mutta meillä nyt kohtuullisen paljon kuitenkin niin kuin Vorsan kaupunki satsaa tähän yrityselämään puheitten tasolla. Mutta se on vaan tämä markkinatalous simote, että ei se auta puheista, eikä sitä pälpätyksestä, ei seminaareista, ei kirjauksista, eikä lausunnosta, vaan niitä pitää sitten jostain tulla, jos on tullakseen markkinatalous, menee vaan tämmöisellä tyklillä, se ei auta paljon meidän toiveissa täällä. Kiitoksia. Keskustelu asiasta päättyy ja valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt päätösehdotuksen. Asia numero 35 on loppuun käsitelty. Mennään kohtaan 36, koulujen ja päiväkotien tarpeisiin tehtäviä tiloja koskeva valtuustoaloite. Ja siellä meillä on kaupunginhallituksen päätösehdotus pohjalla. Keskustelua tästä. Valtuutettu Emmi Lintonen. Tämä nyt kuuluu. Joo, mä olet viime valtuustossa. Tämä ei toiminut, niin nyt saatiin pelaamaan. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tämä aloite on jätetty syyskuussa 2017 ajassa, joka oli jokseenkin erilainen kuin mitä tällä hetkellä eletään. Ja se koski silloin kouluverkkoselvitystä. Tietysti edellisestä puheenvuorosta kuultiin, että ikään kuin se keskustelu ei koskaan pääty, eli sinänsä tämä on ajankohtainen, mutta esimerkiksi mun nuorempi tyttäreni on silloin ollut yksi, kun tämän aloitteen olen jättänyt, ja on sitten tämän varhaiskasvatuksen vaiheet käynyt läpi, ja nyt on jo niin kuin kouluverkon piirissä hänkin, että 7 vuotta yhden valtuustoaloitteen käsittelyyn on aika pitkä pätkä. Ja siitä syystä myöskin aloitteen vastaus ei tietenkään ikään kuin voi enää edes vastata siihen, mitä alun perin valtuustoaloitteella on haettu. Eli tässä on vastauksessa sitten kerrotaan, että millainen akvarellin tila tällä hetkellä sitten onkin, kun siihen valmisteluun liittyen se aloite on aikanaan tehty. Mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Nyt poistuu kaupungin vanhin käsittelemättä ollut valtuustoaloite samalla listoilta, että hyvä näin. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Janne Vuorenmaa. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja kollegat. Siellä on pieni virhe siellä pöytäkirjassa. Minä en ole poistunut sitä kokouksesta pois, vaikka siinä oli, että Vuorenmaa poistui ja Mäkilä tuli tilalle. Todennäköisesti lähtijä oli Ilkka Joenpalo ja minä olen aina istunut loppuun asti nämä kokoukset, kun mä olen ollut täällä. Ja mulla ei ole yhtään pois silloin 2013 aloittaessa, niin sen jälkeen. Tämmöinen vaan pieni huomio, että siellä on joku tehnyt tämmöisen pienen kirjoitusvirheen. Mutta semmoinen asia, mikä tässä on hyvä kysyä, kun vielä, niin meillähän on nyt sieltä poistunut paljon vanhoja pöytäkirjoja, niin olisin toivonut, että niitä säästetään vieläkin. Siellä on oudosti, että vuodelta 2023 niin meillä on alkuvuoden pöytäkirjoja, mutta loppuvuoden pöytäkirja taas ei näy. Ja sitten on vielä jo 22 vuoden pöytäkirjoja, mutta jo loppuvuoden pöytäkirjoja, että mikä tämmöinen vahinko siellä on käynyt keskushallinnolla, että on pöytäkirja hukkunut, mutta niitä joutuu sitten kissojen ja koirien kanssa etsiin. Ja meille se on vielä helppoa valtuutetuille, mutta jotkut kuntalaiset, jotka haluaisivat päästäkin semmoiselle sivulle, mikä ne on ollut aiemmin käsiteltävänä, niin ne ei löydäkään enää niitä sivuja sieltä. Tämmöinen vaan huomio tässä samaan, että onko joku hallinnosta vastaamassa tähän, miten tätä toimit? Kiitos. Johtaja, meillä on tässä kokoushallintaohjelma Dynastissa tehtiin päivitys ja se johtuu siitä päivityksestä, että sieltä on nyt kadonnut sieltä verkkosivuilta niitä pöytäkirjoja ja yritetään saada ne sinne vielä takaisin. Ja valtuutetut näkyy sieltä Cloud Meetingissä kyllä nämä vanhatkin pöytäkirjat ja jos henkilöllä tarve saada pöytäkirjan ilman muuta toimitetaan täältä sitten, mutta tällä hetkellä valitettavasti on nyt tämä tilanne, että niitä ei siellä verkkosivuilla tosiaan näy.
Tämä valtuutettu Vuorenmaa. No joo, jatkan tähän tällä lyhyesti repliikkinä, että itse olen ottanut ne PDF-talteen niiltä osin, kun haluan säilyttää, mutta että kuntalaisille vaan tiedoksi, että kysyisit teiltä. Kiitos. Kiitos. Valtuutettu Ville Sundell. Ei ole mitään sanottavaa tähän. Löin puheenvuoron tuolta poiskin. Kiitos. Hyvä. Sitten näyttää, että keskustelu asiasta päättyy ja valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt päätösehdotuksen. Asia numero 36 on loppuun käsitelty. 37. Ponsiesitys kierrätystapahtuman järjestämisestä. Ja siellä meillä on kaupunginhallituksen päätösehdotus pohjalla. Keskustelua tästä. Ei synny se. Valtuutettu Virtanen. Kiitoksia tästä nopeasta käsittelystä. Niin kuin Emmi Lintana totesi, että on pitkä aika, mutta on nyt muutaman kuukauden sisällä saatettu loppuun. Ja kaiken kaikkiaan voin sanoa, että tämä on hyvä alku tälle, mutta kyllähän tämä vähän karkealla jyvällä on tämä klaarattu tänne, mutta hyvä näin. Tästä on hyvä aloittaa sitä juttua ja tuolla nyt ensi viikonloppuna vieremässä on kierrätystapahtuma, eli sieltä voi tauti tarttua sitten eteenpäin muutenkin. Mutta tämä on hyvä alku tälle tärkeällä asialla. Kiitoksia. Keskustelu asiasta päättyy. Valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt päätösehdotuksen. Asia numero 37 on loppuun käsitelty. 38. Sidonnaisuusilmoitusten saattaminen valtuuston tietoon. Ja siellä meillä on tarkastuslautakunnan päätösehdotus. Keskustelua tästä. Keskustelua ei synny. Ei näy nyt täällä vielä ainakaan täällä mun järjestelmässä, mutta valtuutettu Ville Sundell. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuustokollegat sekä sidonnaisuuksistaan ilmoitusvelvolliset. Sidonnaisuusilmoitukset ovat tärkeä työkalu avoimen päätöksenteon edistämisessä. Äänestäjillä on oikeus tietää sidoksista seikat, jotka voivat vaikuttaa luottamushenkilön toimintaan joko suorasti tai epäsuorasti. Kaikki luottamushenkilöt eivät ole ilmoitusvelvollisia. Ilmoitusvelvollisia ovat seuraavat luottamushenkilöt. Kaupungin hallituksen jäsenet ja varajäsenet. Yhdyskuntalautakunnan jäsenet ja varajäsenet. Ympäristölupalautakunnan jäsenet ja varajäsenet. Kaupungin valtuuston puheenjohtaja ja varapuheenjohtajat. Keskusvaalilautakunnan puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja. Sivistyslautakunnan puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja. Sekä tarkastuslautakunnan puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja. Sitten myös viranhaltijat, jotkin viranhaltijoista on, mutta he ovat kaikki palauttaneet niin ilmoituksensa, niin hyppään sen yli. Kaupungin kotisivuilla on jo parin vuoden ajan listattu ilmoittajien lisäksi myös ne, joilta ilmoitus vielä puuttuu. Sieltä voi nähdä, että sidonnaisuusilmoituksia on vielä jättämättä. Pahimmillaan ilmoitukset ovat yli 2 vuotta myöhässä. Suuri osa näistä ilmoittamatta jättäneistä on lautakuntien varajäseniä. Muistuttaisin kuitenkin, että ilmoitusvelvollisuus on sama kaikille ilmoitusvelvollisille. Niiden ilmoitusvelvollisten, joilla ei ole ilmoitettavia sidonnaisuuksia, toivomme lähettämään tyhjän allekirjoitetun lomakkeen kaupungin ohjeistuksen mukaisesti. Täten olen tehnyt julkisen ilmoituksen siitä, ettei sidonnaisuuksia kohdallasi ole. Ilmoittamatta jättäminen, kun ei kerro siitä, että sidonnaisuuksia ei olisi. Tarkastuslautakunta myös haluaa alleviivata, että sidonnaisuuksien ilmoittaminen ei ole vapaaehtoinen hyvän tahdon ele, vaan laissa säädetty velvollisuus. Kiitos. Kiitos. Hiukan tuossa ryhmien puheenjohtajien palaverissa ja omassa ryhmässäkin se keskustelutti, että tänne on nyt niin kuin tässä on, että ilmoitusten saattaminen valtuuston tietoon, niin ajateltiin, että täällä on esimerkiksi nyt tänä vuonna muutoksia tehneet tai vähän pidemmältä aikajänteeltä, mutta täällä oli nyt vain yhden valtuutetun ilmoitus, joka saatettiin tietoon, mutta näin ei ole kyllä toimittu niin kuin kaikkien muiden ilmoittaneiden osalta, että tällaisia yksittäisiä olisi tänne ymmärtääksemme tuotu. Että onko tässä joku tarkastuslautakunnan toimintatavan muutos vai miten tämä on nyt niin kuin ajateltu näin? Ole hyvä, Ville Sundell. Kiitos puheenjohtaja. Tässä on käynyt niin, että tämä pykälä, mitä me viime kokous käsiteltiin, sisälsi vain yhden
Eli Wikmanin ilmoitusta ei ole tarkoitus valtuuston tässä käsitellä, vaan me käsitellään näitä ympäri vuoden. Ja tämä pykälä, joka nyt on siirretty, niin nyt sitten sisälsi Wikmanin ilmoituksen. Mä voin tutkia tarkemmin, mikä tekninen juttu tähän johti, mutta se on käytännössä periytynyt siitä edellisestä pykälästä. Eli me hyväksytään ja julkaistaan näitä läpi vuoden. Toivottavasti tämä vastasi kysymykseen. Joo, ehkä hyvä käydä läpi, että onko ne kaikki, mitkä on sinne niin kuin tavallaan muutoksia vaikka tänä vuonna tehty, niin onko menettelytapa ollut niin kuin samanlainen kaikissa. Hyvä, mutta keskustelu asiasta päättyy ja valtuusto on yksimielisesti hyväksynyt päätösehdotuksen. Asia numero 38 on loppuun käsitelty. Ja sitten mennään aloitteisiin ja ensimmäisen ja ainokaisen tietoon tulleen aloitteen tulee lukea valtuutettu Emmi Lintonen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Forssan kaupungin torjuttava maksuttoman toisen asteen koulutuksen romuttaminen. Orpon hallitus päätti huhtikuun 2024 kehysriihessä useista merkittävistä suomalaisten hyvinvointivaltion heikennyksistä. Erityisen haitallinen leikkaus on koulutuksen järjestäjiäkin koskettava päätös rajoittaa toisen asteen opiskelijoiden maksuttomia oppimateriaaleja ja ylioppilastutkintomaksuja sen vuoden loppuun, jolloin opiskelija täyttää 18 vuotta. Maan hallituksen päätös romuttaa maksuttoman ja yhdenvertaisen mahdollisuuden suorittaa toisen asteen koulutus. Toimenpiteellä tavoitellaan vain 12 miljoonan euron vuosittaista säästöä valtakunnallisesti, mutta toteutuessaan se lisää nuorten ja perheiden eriarvoisuutta. Vuoden 2022 lukiolaisbarometrin mukaan maksuttomien oppimateriaalien tarjoaminen on lisännyt lukiokoulutukseen hakeutumista erityisesti niiden opiskelijoiden kohdalla, joiden vanhemmista kumpikaan ei ole korkeakoulutettu, vähintään toinen vanhemmista on työtön ja joiden äidinkieli ei ole suomi. Toisen asteen tutkinnon suorittamisella on myös selvä vaikutus myöhempään sijoittumiseen työmarkkinoille. Hallituksen esitys kohdistuu siis nimenomaisesti jo valmiiksi heikommassa asemassa oleviin nuoriin ja perheisiin, lisäten eriarvoisuutta kaikkialla Suomessa. Päätetyllä koulutusleikkauksella saavutettaisiin vain minimaalista julkisen talouden säästöä, ja se lisäisi nuorten eriarvoisuutta sekä kaventaisi vähintään osan nuorista tulevaisuuden mahdollisuuksia. Lisäksi säästö on Forssan näkökulmasta toteuttamiskelvoton. Esimerkiksi oppikirjojen, erilaisten opetusvälineiden ja tietokoneiden kerääminen pois opiskelijoilta sekä e-kirjalisenssien katkaiseminen kesken abiturienttivuotta tai opintojen loppurutistusta on arkijärjen vastaista ja erittäin haastava toteuttaa. Se myös lisäisi jo entisestään kuormittuneen opetushenkilöstön tuekuormaa. Pahimmassa tapauksessa oppimateriaalin maksullisuudella olisi myös vaikutusta opinnoissa menestymiseen ja tutkinnon valmistumiseen. Vaihtoehtoisesti lukuisten pienten laskujen ynnä muiden maksujen laskuttaminen nuorilta opiskelijoilta aiheuttaa lisää hallintotaakkaa sekä hallintokuluja kunnille. Valtuutetuille kuuluvaa aloiteoikeutta käyttäen sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä esittää, että 1. Forssan edunvalvonnan tavoitteeksi asetetaan valtion vaikuttaminen, jotta päätetty koulutusleikkaus perutaan asian jatkovalmistelussa yllä mainituilla perusteilla. 2. Forssa päättää selvittää eri keinot turvata aidosti maksuton ja yhdenvertainen toisen asteen koulutus oppivelvollisuutta suorittaville asukkailleen kustantamalla yli 18-vuotiaiden toisen asteen oppimateriaalit, mikäli valtio toteuttaa koulutusleikkauksen. Ja aloitteen on allekirjoittanut sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä. Kiitoksia. Aloite lähetetään kaupunginhallitukselle valmisteltavaksi. Ja onko vielä jollakulla aloitteita? Ei ole, niin todetaan lopuksi, että valtuuston pöytäkirja tarkastetaan 16.5.2024 ja pidetään yleisesti nähtävillä 17.5.2024. Valtuuston kokous on päättynyt.